Moni on kysynyt, että mitä mä teen työkseni. No, nyt näytetään, mitä minä teen työkseni. Ajelen tällaista kuormuriautoa. Siellä nähtävästi iloisesti astiat minua jo moikkailevatkin. Noin, sitten tässä on minun hieno, vähän huonosti näkyy, vaihteen vaihtoyksikkö. Laitetaan pakki päälle. Lähdetään peruuttelemaan, saako tuosta mitään selvää. Näin me peruutellaan, katsellaan peileistä. Peileistä katsellaan, minne me peruutellaan. Siinä ne meidän astiat ovat. Se on siinä hyvä. Käsijarru. Ai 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 ai. Taas on pahvia paperiastiassa. Tämmösiä. Keräyspaperia. Paino on about 300 kiloa per purkki. Syskähän tuo tossa. Teki yhdellä kädellä tän täältä. Noin! Tämmöstä mä teen työkseni. Hauskaa! Et jotain tästä maksetaankin. Peace out!